Työpaja alkaa olla lopussa ja mä haluankin nyt tähän loppuun vielä muistuttaa, että halutessamme muutosta ulkopuolelle tulee meidän muuttaa se meidän sisällä oleva energia ensin. Ja jokainen niistä meidän tunteista on meidän omissa käsissä. Me voidaan aina valita, mitä me sillä tunneenergialla tehdään, mistä tunteesta käsin me reagoidaan. Koska energia on vähän niin kuin siemen. Se mitä me kylvetään, niin sitä me saadaan. Ja kaikesta huolimatta sä oot koko ajan turvassa, tärkeä ja arvokas. Mikään asia ei voi muuttaa tätä totuutta. Joten anna itsellesi lupa rakastaa ehdoitta niin itseäsi kuin niitä omia tarpeita ja muita. Ja mä haluan kiittää tästä mahdollisuudesta, että mä sain tämän pienen hetken kulkea tässä sun rinnalla. Ja mä toivon, että tää avaa oven johonkin syvempään ymmärrykseen susta itsestäsi. Ja se auttaa sua tulemaan tähän hetkeen ja se vahvistaa sitä sun läsnäolon taitoa. Kiitos.